Mulla on aivan vitun hyvä fiilis tällä hetkellä. Poliisi! Kaikki yrityksen varat on jäädytetty korkeamman oikeuden päätöksen. Oi vittu, mä olin vitun kusossa. Mitä sä voit alkaa kasvattaa kunnon tavaraa Pohjolan markkinoille? Veli Jori! Mehmet! Mä teken sulle hyvää lammasanus. Joo. Yeah. Moro, faija! No. Miten laina? Vähän siinä on vielä maksamista. Eli käytännössä kaikki? No kaikki patun takaamat 200 tonnissa. Prissa perkele! Ja onks toi teidän takapelto edelleen kesannolla? En viljele hesalaisille huuvetta! No mitä siellä hyvää peltoa kesannolla pidä? Jos tää yhden kerran. Sinä olet nyt Suomen El Chapo. Mitä siellä Pentti olet tehnyt meidän muun viljelijöiden eteen? Ja mie siellä ite vastaan, et yhtään vittu mitä! Sari! Se on isännillä aina ne kiire pelloille. Meidän pitäis käydä Roundup-kaupoilla. Perheyritys, tämä on hyvä. Vieraslaji koittaa tunkeutua meidän reviirille. Herra varjele! Teillä on kesanto viljelty. Sato on ihan paska. Me tultiin ottaa koko sato pois. Ei käy. Laki ottaa vähän tiukemman otteen tässä kaupungissa nyt. Juokse! Nyt olisi parempi keksiä selityksiä. On ollut vähän kaikenlaista. Onks tää uniseksi vessa? Äänestä päätellen on.